Moikka ja tervetuloa tähän videoon. Ja tähän alkuun on pakko sanoa, että tää on ainakin kolmas kerta, kun mä otan kuvata tätä vlogia. Mutta joka kerralla mä oon tullut kipeäksi kesken kaiken. Mä oon nyt ollut siis 2 viikkoa mä olin koronassa. Sitten mä olin ihan pikkuhetken terve. Ja sitten mä olin 2 viikkoa nyt tällaisessa ihan ihme influenssa, flunssa, hirveässä taudissa. Eli olin vaan viikon makasin sängyssä. Ja nyt on sen jälkeinen viikko, eli olo alkaa olla silleen niinku vähän parempi jo, että niinku pystyy elämään silleen jotenkin normaalia elämää, mutta ehkä kun äänestii kuulee, että vielä silleen joudun kärsimään tästä taudista. Tervetuloa seuraamaan mun viikkoa, joka toivottavasti menee tällä kertaa loppuun asti. Tänään on tiistai ja tänään olisi vuorossa vähän ensi vuoden valmistelua. Tässä on nyt tapahtunut niin paljon kaikenlaista. Siitä kun viimeksi ollaan juteltu, niin mä teen teille tällaisen pienen updatein tähän ennen kuin päästään tähän videoon. Ensimmäisenä, niin viime videossa mä kerron, että mä hain meidän ainejärjestön Boomin hallitukseen viestintävastaavaksi. Ja tosiaan se syyskokous nyt oli jo 2 vai 3 viikkoa sitten. Mun puhe onnistui mun mielestä hyvin. Mä vähän blackouttasin, että mä en ihan muista tarkalleen, että mitä kaikkea mä oon edes sanonut. Ja sit myös siinä on semmonen kyselyosio, että multa kyseltiin yleisesti kysymyksiä, mitä ei etukäteen tosiaan tiennyt. Niin mielestäni myös osasin niihin vastata tosi hyvin. Et mä oon sinänsä ylpeä, koska se oli tosi jännittävä tilanne puhua yli 100 henkilölle yksin lavalla. Tää on ensimmäinen kerta, kun olen ikinä tehnyt mitään sellaista. Niin oon ylpeä, että mä selvisin siitä ja ihan kunnialla ja opin siitä myös tosi paljon. No, valinta suoritettiin äänestämällä ja nyt tällä kertaa kävi niin, että mua ei valittu tähän tehtävään, vaan valittiin Roosa, mun vastahakija. Ansaitsee paikan ja olen tosi iloinen, että Boomi saa joka tapauksessa todella hyvän viestintävastaavan ja hävisin niinkin hyvälle hakijalle. Että se harmitti kyllä ehkä se koko viikko, kun se oli muistaakseni tiistai-päivä syyskokous, niin se koko viikko kyllä harmitti tosi paljon, koska sitä paikkaa halusin tosi paljon. Mutta se helpotti tietää, että hävisin todella hyvälle vastustajalle. Sitten sen jälkeen mä mietin, että no, että mitä mä nyt teen Boomissa seuraavan vuoden. Että mulla oli muutamia vaihtoehtoja mielessä, että mitä mä haluaisin tehdä. Hetkeä sitten mietittyäni, niin mä päädyin siihen, että mä haen toimihenkilöksi, joka on vähän niin kuin jaoston ja hallituksen välissä oleva tällainen asema. Ja se toimihenkilöpesti, mihin mä hain, niin oli päätoimittaja. Eli kun meillä on tää meidän ainejärjestölehti, Vapaapuumari, niin sitten sen lehden päätoimittaja, niin hain siihen pestiin. Ja sitten sainkin sen pestin. Eli mä oon ensi vuonna Boomin ainejärjestölehden Vapaapuumarin päätoimittajana. Ja mulla on tosi paljon ideoita ja mä oon vaan käyttänyt tän ajan siitä, kun mä sain tietää, että mä sain tää päätoimittajapaikan, niin käyttänyt suunnitteluun, ideointiin, mulla on 1000 eri listaa ja en mä tiedä. Mä oon vaan todella innoissani, että mitä kaikkea pääsee toteuttaa. Siinä nyt isoimmat muutokset, mitä on tapahtunut siitä, kun viimeksi ollaan juteltu, niin nyt sitten tiedätte, että missä mennään, niin mennään katsomaan tätä videoa. Mä oon nytten lähdössä tonne Bolalle. Mä näen tän vuoden päätoimittajaa ja ensi vuoden viestintävastaavaa Roosaa. Ja hän perehdyttää mut tohon ensi vuoden päätoimittajatestiin. Ja sitten me vähän keskustellaan ensi vuodesta ja jaostovalinnoista ja sen semmosesta. Ja sit samalla on toi toimihenkilö kautta hallituskuvaus. Eli meistä otetaan tällaiset pönötyskuvat Boomin nettisivuja varten. Niin toivotaan, että ne onnistuu. Jos ei onnistu, niin kukaan ei ikinä tyylin kato niitä, niin no worries. Tuon tapaamisen jälkeen mä todellakin innostuin vähän suunnittelemaan lisää ensi vuotta ja että mitä kaikkea haluaa niin kuin päätoimittajana sitten toteuttaa. Sain myös tällaista pientä merchia tuolla kun olin, niin tärkeimpänä mä sain tämän toimituksen upean haalarimerkin. Sitten sain myös tällaisen hienon lue VP kasvat ihmisenä, VP-toimitus ja sitten myös tällainen ikoninen VP. Supermies-merkki. Niin mä ajattelin, että mä vähän umpelen näitä mun haalareihin.
samalla kun mä kuuntelen vähän mimmit sijoittaa podia. Mun pitää vähän siirrellä näitä merkkejä, koska nää ei ole ehkä kaikista niinku järkevimmin. Niin joo, tehdään vähän sellaista pientä järjestelyoperationia. Mullahan on tällä hetkellä mun mediatiimimerkki tässä, ja mä haluaisin nää tietysti jotenkin vierekkäin, mutta nythän tämä ei tietenkään onnistu. Mä oon päättänyt sitten siirtää tämän merkin luultavasti tänne. Ja sitten mä siirrän nämä kaksi merkkiä tähän, koska tässä on niinku mun kaikki muutkin tällaiset sitsimerkit. No joo, kyllä, mutta nyt ei puhutakaan sitten enää. Nyt on jo seuraava päivä, mutta mä ajattelin näyttää teille lopullisen tuloksen. Eli toimitus- ja mediatiimi merkittyisivät paikkansa tästä. Ja sitten mä siirsin tänne, tässä oli tosiaan mediatiimimerkki aikaisemmin, niin tämän lue VP, kasvat ihmisenä, VP-toimitus. Ja VP, supersankari, löysi paikkansa tästä. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, meillä on meidän sitsitasku. Tää on tosiaan tää mun Letskari-tasku, ja tää on täynnä näitä mun sitsimerkkejä. Ja tosiaan mä siirsin nää kaksi merkkiä täältä ylempää, että mä sain niinku... Ja sitten se vähän jatkuu tänne taakse. Niin tässä on sitten nää uudemmat. Jee! Mä näytän hieman erilaiselta tässä. Nyt viime yönä mä oon jotenkin nukkunut, en tiedä mitä mä oon tehnyt, mutta mun kylkilihas on kipeä joka ikisellä hengityksellä ja liikkeellä. Tuntuu, että joku niinku tunkee puukon tänne mun kylkiluiden väliin täällä oikealla puolella. Niin mä nyt pyrin jotenkin selviytymään tästä päivästä, ja toivottavasti huomenna tässä paljon parempi, niin pystyy tekemään vähän joulushopping. Kello on 13.36 ja kylkikipu on edelleenkin läsnä, mutta mun tosiaan pitää tehdä töitä tänään, niin mä nyt alan tekemään töitä. Ja mä tosiaan teen kotota töitä tällaiselle yhdelle yritykselle. Mä teen markkinointiassistentin hommia. En ole vielä opetellut sanomaan tätä sanaa, koska tää on niin uusi juttu. Ja mä oon nyt ollut vähän yli kuukauden täällä töissä, ja tää on tarpeeksi haastavaa, mutta silleen niinku teknisesti ei ole niin vaikeaa. Et muutamia asioita on joutunut opettelemaan Googlen avulla, mistä oon tosi innoissani, että nyt mä osaan ne asiat. Mä olen niinku tykkään oppia uutta, ja en muuten ehkä olisi oppinut tällaisia taitoja, jos ei olisi tällaista työtä. Kirjaimellisesti yksi mankka. Mä menin kaksi mini-plugia ja kaksi... Sen draftin, mistä kaikki oli ihme. Finished product. Nukahin sitten tähän sängylle. Ton syömisen jälkeen. Kello on nyt 7:30. Mä nukuin oikeesti viime yönä ehkä niinku tunnin pätkissä, ja sit mä aina heräsin. Ja yritin löytää semmosen asennon, mikä ei sattuisi. Niin tää oli tosi tosi hyvä. Ja minä, Hanna. Mä vedän sen Hanna Matilda. No niin, mä ajattelin nyt lähteä vähän kaupungille, koska mulla on paljon joulushoppailuja, mitä mun pitää tehdä. Lähetään pitkästä aikaa Härmälään, missä mä siis asuin ja en oo käynyt nyt sen jälkeen, kun oon muuttanut. Eli 3 kuukauteen. 3 kuukauteen en oo käynyt Härmälässä, niin nyt sitten menen takaisin sinne. Ajattelin pistää AirPodit vaan korviin, kuunnella podcastia ja... En mä tiedä. Päästä joulutunnelmaan, toivottavasti. Kauppareissusta selvitty. Mä kävin tosiaan siinä Pirkkalan Prismassa, Sittarissa, sitten muutamassa salakaupassa, mitä siellä on. Ja myös esimerkiksi Peten koiratarvikkeessa, koska mulla ihan ekstemporella tuli mieleen, että
mä haluan nostaa keijolle joululahjan. Ja mä ostin sille tällaisen ihan supersepeen elefantin tai mammutin, koska tää on ruskea, mutta anyway. Tää on joku tällainen oikee tough love, että tässä on tuplatikkaukset noissa saumoissa ja 3 kerrosta kangasta ja tämän pitäisi niinku kestää kauemminkin kuin 2 sekuntia staffi, 1-vuotisen staffin käsittelyssä. Mutta joo, sellainen joululahja hänelle. Sitten mä ostin myös joululahjan äitille ja Hetalle. Meillä on siis meidän perheellä semmonen perinne muodostunut nyt muutaman vuoden sisällä, että kun meitä on 3, minä, äiti ja Heta, jotka juhlii joulua, niin mä ostan Hetan kanssa äitille yhdessä lahjan, Heta ja äiti ostaa mulle lahjan ja sitten minä ja äiti ostetaan Hetalle lahja. Niin sillä tavalla jokainen saa 1 lahjan ja meillä on, onks meillä 20-30 euroa on meidän tämmönen hintahaarukka, niin tää on ollut tosi toimiva. Sitten kävin myös tosiaan sittarissa. Niin tää on nyt vähän tällainen sekalainen sessio, mikä on aina mielenkiintoista. Haluan syödä lisää probiootteja, niin ostin sitten hapankaalia. En tästä erityisemmin tykkää, mutta esim. Äiti rakastaa tätä, niin mä ajattelin, että ehkä mä opettelen tykkäämään tästä, koska tää on tosi very good for you. Sitten mä ostin myös vihreitä teetä, voitte huomaa jonkun teeman. Sitten kalamuta oliivit. Ja mä ajattelin, että mä teen sellaista pastasalaattia, niin siihen tarvitsi näitä. Siihen tulee myös näitä tomaatteja. Sitten mä ostin myös oivariiniä, kikherneitä. Sitten mä ostin kaapiin jalapeenoa, mitä mä just oon oppinut, että se on jalapeeno eikä jalopeeno. Sitten mä ostin tätä salaattia ja muutenkin tahinia, koska mä rakastan tehdä itse hummusta. Ja mä haluaisin tehdä sellaisia tahinisalaattikastikkeita, niin nyt ostin sitten tahinia. Sitten lehtikaalia myös siihen pastasalaattiin. Ostin vähän sesongin hedelmiä, persimonin ja pari appelsiinia. Sitten tää oli ihan täys heräteostos, mutta mä en tiedä teistä, mutta mun tutkissivu on täynnä nuudelivideoita Instagramissa. Ja ne aina tekee tätä bulldog carbonara. Ja nyt kun mä näin tätä tuolla kaupassa, mä olin vaan silleen, että oh my god, mun on pakko testata. Tää on varmaan ihan liian tulista mulle, näin korealaisia nuudeleita, mutta I'm so fucking excited. Ihan oikeesti. Can't fucking wait. Testaan tällä viikolla. Ja sitten tietysti minun rakasta limppuani. Mä rakastan joululimppua, on yksi mun lempi leivistä ikinä. Ja just tää Halppis Vaasan. Ihan best. Ja sit ihan viimeisimpänä ostin sitten sittarista hiirimaton itselleni, koska mulla tällä hetkellä mun hiirimattona toimii tällainen ekonomilehti. Niin ajattelin, että nyt I'm gonna do it ja ostan kunnon hiirimaton. Mulla on tässä takana tyylikästi mun pyykit, mutta hei, tää on yksi jo elämää. Tuon pastasalaatin piti olla jääkaapissa 3 tuntia, niin nyt se on ollut jääkaapissa 3 tuntia. Ja tää näyttää niin hyvältä, niin tehdään taste test. Hyvää. Mä tykkään tästä lehtikaalista täällä. Se on oikein kiva lisä. As you fade away, yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we can.
Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. Tässä on nyt tää mun Bulldog Carbonara noodelit ja tota tasteest. Wow. Hyvän makusta, mutta ihan pirun tulista. Siis, oh my god. Wow. Ei yhtään sen makusta, mitä mä kuvittelin. Ja paljon tulisempaa kuin mitä mä kuvittelin. Mutta nämä nuudelit on ihan sika hyvä koostumus. Tää tarvis kyllä vähän juustoa, mutta mulla ei ole nyt juustoa ollenkaan. Niin... Siis mun, niinku mun suuhun sattuu, mun kieleen niinku oikeesti sattuu ihan sikana ja sit mun nenä vaan vuotaa ja niinku herranjumala. Mä tarvitsin myös kauramaitoa, vettä ja 4 siivua limppua, et mä pystyn tohon. Niin tota, ehkä vähän too spicy for me, mutta oli kiva kokemus. Siis mä tiedän kuinka hemmetin tuli sen on jo. Mä otin aika iisin sunnuntain tälle päivälle. Mä olin sängyssä johonkin vajaa 11 asti. Toki tein sängyssä vähän juttuja. Mulla esimerkiksi iski paniikki mun kurssivalinnoista. Niin kuin ensi periodiin, ensi kevääseen, ensi syksyyn, milloin mä kilpan kandin, miten mä ehdin tehdä kaikki kurssit siihen mennessä. Niin mä sitten käytin aikaa siihen, että mä kävin sisua läpi ja mun kursseja läpi ja yritin jotenkin sutvia sellaisen aikataulun ja järjestyksen kaikille kursseille, että mä en kuole. Mä tässä nyt enää oikeastaan vain editoin tätä videota, mitä te just katsotte. Yritän saada sen silleen, että mä voisin sen julkaista huomenna eli maanantaina. Ja sit mä ehkä kuvaan vielä ensi viikosta vuoden viimeisen vlogin silleen, että mä kuvaan mahvi-vape. Ja sitten viikonloppu tietysti joulu ja en silloin ehkä kuvaa. Ei ole oikeastaan enää mitään kuvaamisen arvosta ja tässä on jo ihan tarpeeksi hyvin materiaalia. Niin mä voisin lopettaa tämän vlogin tähän. Ja muistakaa tilata mun kanava, niin näette sitten mun seuraavat videot. Ja mä toivon, että nyt pysyn terveenä ja pystyn kuvaamaan vähän paremmin. Ja sitten kuvaan vielä nyt yhden videon vielä tälle vuodelle, niin sitten pistetään tää vuosi pakettiin. Toivottavasti tykkäsitte ja toivottavasti nähdään ensi videossa. Thank you.